jos sinä saat laskun, jonka tausta on epäselvä, niin todennäköisesti kyseessä on huijauslasku. Tärkeintä olisi, että kuluttajat eivät kuitenkaan maksa, sillä aina joka kerta kun he maksavat, niin elinkeinonharjoittaja saa lisää rahaa ja innostuu ja jatkaa tätä. Huijari luottaa siihen, että tilanteesta epävarmat kuluttajat maksavat näitä laskuja. Esimerkiksi osallistut arpajaisiin tai tilaat jonkun ilmaisen näyteerän ja saat siitä huolimatta laskun, niin todennäköisesti kyseessä on huijauslaskutus. Käytä maalaisjärkeä. Eli jos saat sitä mieltä, että sä et ole tämmöistä tilausta tehnyt, niin kiistä se lasku ja jätä maksamatta. Tarvittaessa pyydä selvitys siitä, mikä on sen laskun peruste. Siellä laskussa todennäköisesti löytyy yhteystiedot, käytä mielellään sähköpostia, dokumentoi se lähettämäsi reklamaatio. No jos reklamaatio tulee samalta taholta, tai korjaan laskutus jatkuu samalta taholta, niin ei siihen moneen kertaan tarvitse reklamoida, vaan jos se siirtyy esimerkiksi perintätoimistolle, niin silloin tietysti täytyy uudestaan reklamoida ja kertoa asiallisesti syy, minkä takia haluaa kieltäytyä. Esimerkiksi se, että en ole tämmöistä kyseistä tilausta tehnyt, niin sen pitäisi johtaa siihen, että perintä loppuu, kunnes tämä asia on selvitetty perintätoimiston puolesta. No jos tämä laskutus ja perintä jatkuu, niin kannattaa kääntyä kuluttajaneuvonnan puoleen. Kuluttajaneuvonta yleensä tietää tämmöisistä huijarilaskuttajista ja niillä on todennäköisesti olemassa hyvät ohjeet tilanteen selvittämistä varten. Lisätietoa huijausyrityksistä löytyy Kilpailu- ja kuluttajaviraston kotisivuilta.